saanud suured aplaudid. Ja põrne eesta Peto Kotipohja. Ja peatame eesta Elina Lauluranta. Tuomari mikrofoni päälle. No niin, nyt kuuluu paremmin. Kuudenneksi on sijoittunut pisteillä 25. Kilpailija numero 113, Tiia Keisala, Team KE Tän Tampere. Viides pisteily 20, kilpailija numero 124, Sanna Ketonen, Team Manninen Rovio. Neljäs pistein 18. Kilpailija numero 126. Anna Hatti, Team Hinkonen. 17. Kolmanneksi on SM Pronssia. Saa tänään kilpailija numero 119, Outi Nevala. Kilpailija numero 114, Tanja Räsänen, Tiina Kukkarin Helsinki. Oli oikeesti. Muut sijoitukset oli vähän huonosti. Aika korea voittaja. Suomen mestari. Tässä on kultaa pisteellä 11. Kilpailija numero 112, Mia Nyssönen, Tiina Kukkarin.